että kumpi ajan näyttää paremmalta. Tämä valkoinen PlayStation 4 ohjain, tää valkoinen. Ja sitten tää alkuperäinen musta PlayStation 4 ohjain. Mä valistelen tää mustan vielä. Tää musta parempi. Hei! Sulle soitte, musta on parempi. Ootas tosissas. Tiedätkö, että toi valkoinen on paljon parempi video? Musta on parempi. Siis tää on paljon parempi. Siis mä tykkään niistä alkuperäisistä. Sä et voi olla tosissas. Tää valkoinen tässä on yksi parhaimmista ohjaista. No varmaan susta. Niin, ja sitten susta vielä. Kun sä valaat, nyt valitse tämä valkoinen ohjain. Tai sitten mä varastan noin molemmat ohjaimet. Ja lähden itse, etkä sä voi mua pysäyttää. Kuule Bobi, mä en ota tota valkoista. Ai jaa. Ai, toi sattui. Siinä on oma vika. Kuule Bambi, sä oot ollut niin tuuma, että nyt lähtee. Ota siitä.